Pysyykö se paikallaan? Se on aika paikallaan nyt. Kyllä mun on pakko ampua vai? Joo, ammu vaan. Mä menen silti koittaa paremmin täysin. Joo, kyllä se kannattaa. Sano mun, jos se vaihtaa suuntimaa. Joo. Niin se koittaa varmaan ottaa tuota luuttia tästä parhaillaan. Ei paska, se taisi lähteä liikenteeseen. Ei kun ei. Se näy, jos se pistää purjeet alas. Se yrittää, mutta mä sain niitten masto alas. Faktoittavasti toi kaveri ei katso taakseen. Hyvä. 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 Se meni äkkiä ottaa se kiinni ja sitten ampusin meitä. Ne kuoli vissiin molemmat. Joo, mä sain ne molemmat tapettua. Ai saakeli. Toi oli kova. Jumala auta. Ei vittu, mä katon kun se vastaa. Mä katon.